valmistaudutaan hintailun päättämättömästä kokousta ja sotavälineiden istuun. Räväkän. Niitäkin on laita. Niitä on välillä. No niin. Mitä se on? Kello koskelaisi suosittelee, mä en tiedä. Vähän ratella. Joo, yllättävää. Meidän toinen rattaa ikinä polku. Tällaisenko se on? Niin on, mutta semmoinen pitkät vaaleet, niin se olisi kyllä. Näitä olisi kyllä tosi toteutua. Mä en muista nimeä. Se on toisaalta videolla. Minäkin olen lenkillä. Mä oon vaan nähnyt sen talon kiertänyt ohi. Mä ikinä lenkillä. Jaa, onko se tämmönen, että se lenkillä? Siis niin kauan kuin mä en tiedä asuukseen sinä. Mä en nyt se koskaan Koskela siis on ainakin vielä niin. Jos se asuu joskus, se ei ole ikinä lenkillä. Ei minun menee heti niin. Joo, no kyllä joo. Jos tommoista kuulee, niin on heti sitten. Mä ehkä sitten kerran.